Kenttämajeri tässä, hei. Tänään tulin kertomaan tätä omaa yritystaustaani hieman ja sitä tarinaa, joka johti oikeastaan yrittäjyyteen silloin alun alkaen. Olen ollut intohimoinen liikkuja jo nuorelta iältä lähtien. Harrastanut pyöräilyä, rullaluistelua, lenkkeilyä, uintia ja kaikenlaista. Sittemmin aloitin painonnoston 2002 vuonna itse asiassa. Ja se johti kilpailuuran syntymiseen. Kilpailuura oikeastaan liittyy sinne 2002-2005 vuosivälille. Ja siinä lajin lomassa aloin huomioimaan ne haastealueet, mitä kehon oikeastaan tuli. Ja syntyi sieltä just niin kuin lapaluujumialueet ja lanti on se liikkumattomuus tietyllä tavalla, koska lajinomaisesti siinä lukitaan lantio aina tiettyyn asentoon ja näin poispäin. Niin aloin miettimään myös sitten muita vaihtoehtoja ja muita lajeja siihen tueksi, painonnostoon tueksi. Ja sitten löysin aikidon. Aikido-harrastuksen aloitin 2013 vuonna oikeastaan. Ja siinä huomasin sen, kuinka hyödyllinen laji se on lapaluun liikkuvuuteen nähden. Ja olen myös siitä tehnyt videon tuonne YouTubeen. Se voi käydä katsomassa. Sieltä löytyy minun nimellä. Kestää noin 10 minuuttia. Ja tosiaan aikidoa harrastettua niin vähän aikaa, niin huomasin, että siinä ei pääse vielä tarpeeksi silleen vapaasti liikkumaan. Ja sitten huomasin, että siinä viereisessä salissa harrastetaan tanssilajeja erilaisia. Ja breakdance löytyi sieltä sitten. Ja siitä sain myös sitä rytmiikkaa ja sitä musiikin kanssa niin kuin liikkumista ja tekemistä myös mukaan kuvioihin. Ja se toi semmoista irrottelua ja semmoista rentoutta, jossa pääsee vähän vapaammin liikkumaan, mikä taas tulee kyllä aikidossakin mukaan kuvioihin sitten myöhemmin, kun siinä kehittyy taas vähän enemmän. Ja näin poispäin. Tämmöisen tarinan kautta oikeastaan ajauduin sitten urheiluhierojaksi opiskelemaan. Urheiluhierojakurssin aloitin 2015 tuolla Santasportilla. Siinä ohella sitten harrastin painonnostoa ja valmistuin ammattiin. Ja nykyään toimin täällä Ainonkadulla hierojana. Ja olen tehnyt nyt yhteistyötä erilaisten urheilijoiden kanssa. Mulla on painonnostajia, tanssijoita, hiihtäjiä asiakkaina ja myös juoksijoita on ollut. Ja olen päässyt sitten auttamaan ihmisiä erilaisten vaivojen kanssa. Ja nyt olen myös tehnyt tuota kinesioteippausta jonkun verran, niin myös senkin avulla pääsen auttamaan asiakkaita. Ja luon tässä vielä urheilijan erikoiskäsittelyyn palvelukuvauksen. Kannattaa myös siihen tutustua ja näihin muihin valmennuksiin, joita myös teen, niin olen tehnyt myös oheiskuvauksia tuonne YouTube-kanavalleni, niin kannattaa ne myös tsekata. Hyvää kevättä, hyviä treenejä ja palataanpa juttuun. Ciao!